feel so rich. Oh yeah. I feel like a pill. Vais vähän kasvaa. Mä oon sivistynyt mies nykyään. Sellaista hyvästä sun kuvaa jo saa mennä. Eikä pisaraakaan mun päälle. Ei, mun kaikki meni mun päälle ja Joonan kirjan päälle, joka julkaistaan 27.9. Herran jumala. Ja tän takia meille ei vettä näihin haasteisiin, okei. Jatketaan. Villi veikkos, että se varmaan aikoo runkosta. Ai hemmetti! Siis tämän tekijä on tiennyt mistä pitää vetää. Ei! Taaksein sain velkoja. Et huo määrää. Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä päästä kuin äitis. Onks sulla poista? Se kuka on laittanut aikansa tähän, niin siis... Mä yllätin, että tää oli näin laadukas. Mä luulin, että Joona siellä. Eikö tää on ihan sairaan hyvin hyvä, tehty? joo. Tää on tullut 2019. Kiitos Lenno tästä videosta. Siis, miten sä oot missannut tän? Tää on tullut 3 vuotta sitten. Ois kiva nähdä Zoneveiden reaktio tähän. Siinä on. Siis eiks tää on niinku siis Pokemon Ruby ja Sapphire, eiks niin? Siis se oli mulle ihan liikaa. Tää on mun lapsuus ja sit se yhtäkkiä räväytetään mun kasvoille tälleen. Tää on tän päivän paras video. Se on ihan sekasin. Vähän puuppi, ihan ok imo. Onko Lenno tehnyt lisää tän jälkeen? Mä en tiedä, mä katsotaan mitä täällä on lisää, etteikö sattumalta olisi jopa. Jaha.